Tervetuloa Pneumopolille, jossa arvioidaan suomalaisen kristillisyyden terveydentilaa. Diagnosoidaan hengellisiä tauteja, määrätään lääkkeet tautien hoitoon sekä tarjotaan kuuntelijoille työkaluja hengellisen elämän arviointiin ja hengellisten sairauksien ehkäisyyn. Olen pastori Sami Günther ja kanssani diakoni Sakke Kinnunen. Hyvää päivää kaikille ja pahoittelen, joskus saattaa kuulua kissan ääniä tai mun komentoja kissalle, mutta älkää antako sen välittää. Se odotetaan vaan kissalle annettuja kommentteja. Joo, koska me saatiin siis, me ei ole vielä löydetty sitä videoa, tai sitten me ei olla kuultu sitä kunnolla, mutta jonkun palautteen mukaan joku meidän jakso on tässä alkanut Saken sanoilla vaan, että pidät turpaskiin. Niin siinä on varmaan joku tämmöinen taustalla, että niin toi Saken kissa siellä jotain haluaa kans vähän suun vuoroa. Joo, hän vihaa tietokonetta ja hän vihaa tietokoneella istumista, niin se tykkää pitää meteliä. Just näin. Me jatketaan Patmoksen, miten mä nyt sanoisin, Patmoksen nimissä, ei me nyt Patmoksen nimissä toimita, mutta miten se sanotaan siellä hienosti, Patmoksen parissa. Joo. Ollaan nyt jokunen jakso, pari jaksoa on vähän käyty läpi heidän tämmöistä taustoitustaan, heidän yhteistyökumppaneitaan, kuva ja sana, ja sitten siitä meille tuli tämmöinen, mitenkä sitä nyt sanoisi ja kuvailisi. Henkilökuva tai ideologia tai... Niin, joku tämmöinen, joka ei varsinaisesti ollut meillä niin kuin etukäteen aikomuksena, että nyt me Patmoksen kohdalla tähän pysähdyttäisiin, mutta selatessamme Patmoksen henkilökuntaa, niin me sieltä törmättiin yhteen nimen, joka oli isossa roolissa siinä tässä nyt menneenä lähivuosina, kun kasvatustieteen professori Tapio Puolimatkalta evättiin kirjoitusoikeudet seurakuntalainen.fi-sivustolta. Ja vähän pysähdyttiin siihen, otettiin vähän suurennuslasin alle kyseinen henkilö ja hänen näkökantansa tiettyihin asioihin ja totesimme ne hyvinkin ongelmallisiksi monessakin suhteessa. Mutta nyt me jatketaan, voisiko sanoa tämmöisen meidän alkuperäisen suunnitelmamme mukaan. Meillä on tässä tarkoituksena ottaa muutama niin sanottu iso nimi arviointiin ja saadaksemme jonkinlaisen profiloinnin tehtyä vähän siitä, että minkälaista opetusta Patmos-lähetyssäätiö tarjoaa, minkälaista opetuksellista linjaa se edustaa. Ja ensimmäisenä meillä on vuorossa teologian tohtori ja dosentti Juha Ahvio, joka on myös Patmos-lähetyssäätiön tutkimusjohtaja. Ja me tullaan katsomaan tässä teidän kanssanne parikin tämmöistä videoa. Ne on aika suosittuja videoita ollut tuolla somemaailmassa. Ja nämä on semmoinen käsitys, mikä mulle on Ahviosta muodostunut, niin voisiko sanoa semmoista taattua Ahvion materiaalia ainakin otsikoitteensa puolesta. Ja arvioimme vähän sitä, että okei, mistä tässä on kyse. Aivan niin kuin me tehtiin One Waynkin kohdalla, kun me siellä arvioittiin Tapani Suontoa ja Teppo Lehtomäkeä ja Timo Lindruusia, niin nyt me sitten Patmoksella otetaan kanssa muutama nimi ja heidän opetuksensa tarkastelu ja ensimmäisenä siis vuorossa Juha Ahvio. Joo, ja tässä nyt varmaan tämän ekan videon parissa saattaa mennä varmaan tuonne joulutaukoonkin asti, tämä on kuitenkin pitkä video, niin ei nyt ihan yhdellä istumalta varmaan vedetä tätä loppuun, mutta jos video kestää 1,5 tuntia, niin se olisi 3 tuntia videoa yhdellä kerralla, niin se on vähän liikaa. Mutta tehdään näin. Tämä on ollut erittäin mielenkiintoinen tyyli silloin One Wayssa, tämä meidän NS-live-reagointi niin sanotusti. Ja siinä voi tulla tuommoisia mielenkiintoisia lauseita sitten joskus ihan livenäkin. Tosiaan tätä on katsottu, mitä mä katsoin, 50 000 kertaa tätä videoa. Eli tämä otsikkohan on näin, että pakottaako yhteiskunta jokaisen suomalaisen vaihtamaan maailman katsomustaan. Ja milloin tämä oli julkaistu? Eikö tämä ollut 3 vuotta sitten? 3 vuotta sitten ainakin tämä video on julkaistu. Olettaisin, että silloin tämä on käyty tämä keskustelukin ainakin, no melkein 4 vuotta, melkein 3 vuotta sitten. Anteeksi, 4 vuotta. Niin aloitetaan siitä.
Ja sitten kun jompikumpi haluaa kommentoida, niin samaan vanhaan tyyliin mennään taas. Elikkä vinkataan tai muuta ja katsotaan saadaanko me uusi ennätys lyhyimmästä video eteenpäin menossa tällä kertaa. Musta tuntuu, että ei ehkä päästä näissä videoissa, mutta ei tiedä. Joo, ei mitään. Pistetään päälle. Ruvetaan katsomaan. No niin, hyvää iltaa. Meillä on taas tämmöinen ajankohtainen aihe. Tosiaankin niitä nyt tuntuu kovasti tuppaavankin, kun maailman menoa seurataan ja katsellaan, että mitä tapahtuu ja mitä kaikkea siitä on ajateltavissa. Mutta tänään on tämmöinen aihe meillä käsillä kuin näin muuttuu Suomi, pakottaako yhteiskunta jokaisen suomalaisen vaihtamaan maailman katsomustaan. Tämäkin voi kuulostaa aika dramaattiselta ajatukseltakin sellaisenaan, mutta tietysti niin tämä itse asiakin on melko dramaattinen ja oikeastaan sekin, että tähän otsikkoon, johon väistämättä tulee tietynlainen niin kuin tämmöinen myönteinen vastaus, mitä tulee siihen, että mitä maailmassa tällä hetkellä tapahtuu Suomessakin, niin näin tosiaan tapahtuu. Tämä ei ole kovinkaan sillä tavalla niin kuin ylisanoitettu tämä otsikko. Lähdetään liikkeelle oikeastaan siitä, että julkaisin tänään niin kuin tavanomaisesti sunnuntaisin julkaistaan Patmos-blogi, niin onko joku muuten saattanut lukaisemaan sitä Patmoksen sivulta tänään? Ei kovin moni, no hyvä, tämä on sitten uuttakin asiaa. Nimittäin se kannattaa sitten käydä katsomassa sekin blogi ja ne linkit, mitä siinä on, jos tietokoneen ääressä olet, koska ne valaisevat sitten laajemmin kaikkea sitä, mitä tässä tänään otetaan esille. Kaikki nämä tukevat toinen toisiaan ja piirtyy tämmöinen selkeämpi kuva kaikesta, mitä puhutaan. Mutta se tämän päivän blogi, jonka julkaisin, niin on otsikoitu näin: Maahanmuuttoinvaasio ja YK:n Agenda 21. Nyt toinen kysymys. Kenelle jotakin sanoo tämmöinen käsite kuin Agenda 21? Sanooko se kenellekään mitään? Jollekin. Pasille sanoo noin niin kuin vähän jotenkin pikkasen, joo. Tämä on semmoinen käsite, mikä nyt tulee tässä esille. Se tulee tuossa minun blogissanikin ja ehkä jossakin muussakin blogissa. Siitä kannattaa hankkiutua niin kuin jyvälle, että mitä tarkoittaa tämä Yhdistyneiden kansakuntien Agenda 21. Nimittäin se on, oikeastaan voitaisiin sanoa näin, että se on semmoinen kattokäsite, jonka alle viime vuosikymmeninä on mahtunut ja mahtuu hyvin paljon kaikenlaista asiaa. Ja itse asiassa kaikki nämä tämmöiset hälyttävät ilmiöt, mitä viime vuosina on ollut esillä, ja meillä Suomessakin, mutta yleensä länsimaissakin, niin ne oikeastaan kaikki niin kuin nivoutuvat tämän Agenda 21 alakohdiksi. On syytä olla selvillä siitä, mitä se tarkoittaa. Mä luen tästä tämän päivän blogistani blogin johdantoa. Pääset pikkasen jyvälle, että mistä puhutaan. Lainaan. Maanantaina 28.9.2015 puhuin Helsingin kristillisessä mediakeskuksessa aiheesta Euroopan pakolaiskriisi ja islamin invaasio, mitä nyt tapahtuu. Tarkastelin puheessani myös sitä, millä tavalla varsinkin Eurooppaan, mutta osaltaan myös Yhdysvaltoihin tällä hetkellä kohdistuva islamilainen maahanmuuttoinvaasio liittyy YK-johtoiseen globaaliin kestävän kehityksen ideologiaan ja ohjelmaan, joka tunnetaan Agenda 21 nimellä. Kenelle on tuttu muuten tämä termi kestävä kehitys? Noniin. Olettepas te tietoisia Agenda 21 sitten, nimittäin se on sen avainkäsite, tämän Agenda 21, siis tämä Sustainable Development, eli kestävä kehitys, joka yllätys toistuu siellä sun täällä jatkuvasti nykyään. No niin, joka tunnetaan Agenda 21 nimellä, jatkan blogin ingressiä. Kyseessä on ohjelmallisen maailmanlaajuinen asialista
21. vuosisadalle, eli 2000-luvun alkupuolen maapallolle ja sen kaikille asukkaille. Siis mikä tahansa tämä Agenda 21 on, ja miten tahansa tämä kestävä kehitys siihen liittyy, niin kysymys on nyt ohjelmasta, joka on globaali. Se on tarkoitettu koskemaan kaikkia, jokaista maapallon ihmistä, siis myös meitä suomalaisia, mutta siis kaikkia muitakin, jotka täällä maapallolla asuvat. Niin kuin ymmärrät, niin on kysymys nyt aika isosta ja semmoisesta niin kuin kunnianhimoisesta ohjelmasta, jos joku ohjelma, joka jossain lanseerataan, on tarkoitettu koskemaan kaikkia maapallon asukkaita. Ja jatkan vielä blogistani. Mistä YK:n Agenda 21 on kysymys? Taustoitin tätä ohjelmaa blogissani Kestävän kehityksen vihreä valhe 17.6.2012. Ja tämä blogi puolestaan liittyy YK:n vuonna 2012 pidetyn Agenda 21. päivittäneen Rio + 20 ilmastokokouksen asiayhteyteen. Alkujaan tämä Agenda 21 lanseerattiin YK:n Earth Summit ympäristö- ja kehityskokouksessa Brasilian Rio de Janeirossa vuonna 1992. Ja selkeämmän taustan antamiseksi tälle, että mistä tässä on kysymys, niin mä siteraan myös tätä toista blogiani, joka on siis otsikoitu näin, Kestävän kehityksen vihreä valhe. Ja tämä on kirjoitettu siis 3 vuotta sitten, 2012, jolloin siis oli tämä 20 vuotta niin kuin se eteenpäin mennyt seurantakokous siitä vuonna 1992 aloitetusta Agenda 21 niin kuin perusohjelman liikkeelle lähtemisestä. 20 vuotta eteenpäin niin ollaan vuodessa 2012 ja silloin Riossa, Brasiliassa oli merkittävä kokous ja niiden tiimoilta kirjoitin tämän blogin. Eli tämä on 3 vuoden takaista tekstiä, mutta tämä avaa nyt pähkinänkuoressa sen, mistä tässä Agenda 21 on kysymys. Ja tämä on nyt hyvä pitää sitä jatkossa mielessä. Helsingin Sanomat otsikoi tiistaina 12.6.2012 lähes koko B1 ulkomaan sivunsa kattavan pääuutisensa tällä tavalla: kädenvääntö maan kohtalosta. Alaotsikko totesi näin: maapallon kantokyky alkaa olla äärimmillään. YK:n kestävän kehityksen jättikokous Rio de Janeirossa yrittää ensi viikolla sopia nykyistä järkevämmästä luonnonvarojen käytöstä. Ja sitten teksti jatkuu. Ensi keskiviikkona alkavassa suurkokouksessa YK ja sen jäsenvaltiot yrittävät pelastaa maapallon niin sanotusti ja vähentää köyhyyttä sekä samalla edistää taloudellista kasvua niin kutsutun vihreän talouden reunaehdoin. Luen toisen lainauksen. Kokouksen tarkoituksena on sopia entistä tiukemmista säännöistä, rajoituksista ja velvoitteista, joilla YK:n jäsenvaltiot pakotetaan yhä pidemmälle menevämpään taloudelliseen ja yhteiskunnalliseen ylikansalliseen kontrolliin. Tämä tapahtuu jatkamalla jo Rion vuoden 1992 ympäristökokouksessa hyväksytyn niin kutsutun Agenda 21 ohjelmaa ja asialistan täytäntöönpanoa. Agenda 21 edustaa avointa pyrkimystä maailman hallituksen ohjaamaan ekososialistiseen totalitarismiin. Eli tämä on siis sen niin kuin vihreän aatteen se päätepiste, että nämä niin sanotut ympäristöongelmat voidaan ratkaista vain semmoisella keskitetyllä maailman hallituksella, joka myös ottaa keskitetysti talouden hallintaansa, siitä tämä sosialismi, ja se on sitten hyvin tämmöinen vihreä hallinto, niin siitä tämä ekososialistinen totalitarismi, sillä totalitaarisuudesta on kysymys, jos tämmöinen keskitetty valta luodaan. Kestävään kehitykseen katsotaan päästävän muun muassa määräämällä yksityinen maanomistus sosiaalista epäoikeudenmukaisuutta aiheuttavaksi ongelmaksi, rajoittamalla radikaalisti energian kulutusta, kaikenlaista vapaata taloudellista yritystoimintaa raskaasti verottamalla, koulujen opetuksen sisältöä kontrolloimalla ja väestön kasvua pienentämällä abortein ja perheiden korkeimman sallitun lapsiluvun määräämisellä. Huomaat, että tähän aika iso setti asioita jo kuuluu kaiken kaikkiaan näihin vihreisiin lääkkeisiin, joilla... Otetaan katkaisu tähän kohtaan, kun tuli mieleen, ettei tule mitään tekijäoikeusongelmia tuolla YouTubessa. Niin, koska pitää kommentoida välillä toisten videoja, jotta me ei vaan
kuunnella toisten video. Mutta kävin nopeasti katsomaan Agenda 21. Siis olihan se itselleen tuttu. Siis ei ollut nimenä tuttu, mutta se ajatus oli tuttu. Niin, miten Sami? Ei ollut entuudestaan tuttu tämä. Voi olla, että mä oon joskus kyllä kuulla Agenda 21 nimen, mutta se, että en mä olisi osannut yhdistää sitä niin kuin mihinkään. Että tässä on nyt mulle tullut tosi paljon niin kuin ihan uutta dataa, vaikka tämäkin nyt on jo ei mikään tuore video enää, ja varmaan en tiedä kuinka paljon asiat on muuttunut näillä aihealueilla nyt sitten tässä viime vuosien aikana, mutta... No sanotaanko nopeasti tähän kohtaan, että tässä välissä oli yksi semmoinen tapahtuma, jonka aikana yritettiin saada tiettyä hallintaa tietylle ylikansalliselle järjestölle. Kyllä, joo, se on totta, kyllä. Ja se on itse asiassa yksi syy, minkä takia me myös tämäkin valittiin sen takia, että tämä on yksi Ahvion suositumpia, katsellumpia, kuunnellumpia opetusvideoita tuolla somessa. Ja tämä jotenkin aika hyvin on yhteydessä siihen, mistä me ollaan nyt puhuttu viimeiset pari jaksoa ja oikeastaan minkä takia me tätä ohjelmaakin teemme. Joo, että sillä mitä mä ymmärsin sitten, kun tuli jo tämä kestävä kehitys ja kaikki tämä, että meillä on tietyllä taholla huoli luonnonvarojen hupenemisesta ja se, että varannot loppuu ja me ollaan nyt ylikansoitettuja ja nyt tässä jotta nyt jonkinlainen roti tähän saadaan, niin tarvitaan kontrollia, globaalia kontrollia, tarvitaan jokin taho, joka ottaa sitten tällainen vihervasemmistolaisittain haltuunsa valtioiden talouselämän, eli siitä tulee just tämmöinen sosialistinen aate, ja sitten se, että kun siinä on myös tämä vihreä ajattelu mukana, niin se tekee siitä just tämmöisen niin kuin vihervasemmistolaisen. Tässä on jo sellaisia kuitenkin, sit, kun miettii, että tulee ihan tällainen ruohonjuuritasolle, että mitä kaikkea vaikka tämmöinen kyseinen kontrolli koskisi, niin nämä on totta kai niin kuin aiheita, mistä on kuullut paljon, että mitenkään niin kuin meidänkin yhteiskunta enemmän tai vähemmän, joka on tämmöinen sosialistinen valtio, niin meillä rankaistaan kovasti yksityisomistajuutta. Se näkyy just tälleen kaiken, että meillä kontrolloidaan tosi tiukasti sitä, että mitä sä saat omistaa, mitä sä saat omaisuudellasi tehdä, ja jos sä ahkeruudella oot tienannut itsellesi vaikka kuinka paljon, mutta jos sä tienat yhteiskunnan mielestä liikaa, niin sua pitää rankaista veroilla. Tämä on itse asiassa, mä tosiaan kun lueskelin samalla kun kuuntelin, niin sanotaan, että sieltä hyvin selkeästi näkyy, mikä on ollut meidän skandinaavisten tai pohjoismaisten yhteiskuntien panos tähän hommaan. Koska meillä on just toi, että Suomessa halutaan, että sä teet yrityksen, mutta sä et saa menestyä ja sä et saa työllistää liikaa. Koska sitten, jos se menee yli 10 työntekijää, niin sitten tulee ihan järkyttävät verot. Ja se Suomessa maan omistajuus, niin sehän on itsessään jo vitsi, koska esimerkiksi, niin kun, mä tykkään käyttää tätä esimerkkiä, sä omistat omakotitalon, mutta jos sulla on puu siinä omakotitalossa, minkä sä haluat kaataa, niin jos siinä on tarpeeksi lähellä muita omakotitaloja, niin heillä on oikeus kieltää sen puun kaataminen, jos se heidän mielestään on tärkeä. Joo, kuka sen maan silloin omistaa? Ja just näin. Se on niin kuin tämä suomalaisille, että mikään näistä ei varmasti ollut uusi asia. Ne on kaikki hyvin totuttuja tähän, että vapaus Suomessa on just se, minkä valtio meille sanoo. Mutta tämä niin kuin ajatuksena on hyvin mielenkiintoinen, koska meillähän on syntyvyys laskenut länsimaissa ihan tolkuttomasti viimeisen 20-30 vuoden aikaa. Ihan koko ajan. Ja se on vaan länsimaissa se ongelma. Ja se niin kuin tässä tuotiin esille, että köyhyyttä, varsinkin sen listassa, kun oli, että köyhyys on semmoinen, kun pitäisi poistaa, ja tässäkin sanottiin, niin eihän sitä ole mihinkään poistettu. Ei ole köyhyyttä saanut mihinkään pois.
Ei siis me ollaan, kuinka paljon monta miljardia me ollaan Afrikkaan tungettu rahaa, että ne saisi infrastruktuuria ja muuta, ja silti ne ei ole saanut sitä. Tai Lähi-Itä. Voidaan nyt ottaa se Palestinakin esimerkiksi, kuinka monta miljardia per vuosi sinnekin on mennyt rahaa, ja silti niitä ainoat koululaitokset, ne mitkä israelilaiset rakensi ennen vuotta 2006. Niin, tämä niin kuin, että eihän köyhyys, ei he halua oikeasti poistaa köyhyyttä, koska köyhä ihminen tekee mitä käsketään. Ja se, että Japani nykyään antaa sulle maassaolon viisumin tai luvan, jossa vaan suostut menet tekemään lapsia sinne, niin se kertoo sitä, että missä tilanteessa me länsimaat ollaan oikeasti, että joudutaan tuottamaan ulkopuolisia henkilöitä siittämään lapsia, koska syntyvyys on niin matala. Niin tämä on toteutunut jo, hyvät ihmiset. Ja Jenkkien vaaleissakin nyt, siitäkin olisi voinut tehdä oman jakso, että miten sekaisin jenkit meni ja Suomen media, mutta siellähän moni luulee, että se koko syy, miksi Harris hävisi vaalit, oli se, että kun toiset ihmiset ei halua, että abortteja tehdään, ja sehän ei ollut se syy, miksi se hävisi, koska ensinnäkään presidentille ei ole oikeutta kieltää sitä, mutta siinä näkyy se, että sielläkin puolet kansasta puolustaa ihmisen oikeutta tappaa toina. Suomessa on sama idea. Euroopassa on sama idea. Niin tämä eihän ne ole meille uutisia. Et ehkä uutinen tässä on se, että Ahvio on puhunut asiasta vuonna 2015. Jep. Se oli se uutinen, minkä mä tässä ehkä näin. Ja toi liikakansotuskin on, se ei edes pidä paikkansa. Jos kaikki ihmiset mahtuisi asumaan Teksasin osavaltion Jenkeissä, niin meitä ei varmaan ole liikaa. Niinpä. Että kyse on vaan siitä, että miten me käytetään niitä voimavaroja. Mutta kestävän kehityksen kannalta mä olen siinä mielessä just, että munkaan mielestä luontoa ei saa tuhota tarkoituksellisesti. Mutta luonnon suojeleminen ei voi koskaan mennä ihmisen edellä. Siinä mä oon tiukka. Mä haluan suomalaiset, meistä kaikki varmaan tykkää käydä mettässä, tykkää suojella mettää. Se on suomalaisille mikään ongelma. Mutta ei niin, että se tuhoaa kaiken muun. Joo, kyllä. Samaa mieltä. Enpä tuohon osaa oikein muuta lisätä. Pistetään vähän eteenpäin, niin katsellaan mitä tulee. Katsotaan voitavan sitten vaikuttaa näihin ympäristöongelmiin. Agenda 21 tulevaisuuskuva on käytännössä se, että kukaan ei saa ostaa eikä myydä, jollei tämä toiminta tapahdu globalistisen keskusjohtoisen vihreän talouden nimiin vannomalla, sen velvoitteisiin vakaasti uskomalla sekä näiden mukaan toimimalla. Ja sitten kirjoitin näin silloin 3 vuotta sitten. Agenda 21 piirtää selkeästi eteemme ilmestyskirjan luvun 13 maisemat. Joka tapauksessa näin, mihin tahansa asiayhteyteen tuon luvun liitätkään, niin hämmästyttävästi tulee mieleen sen luvun loppujakeita, joissa puhutaan taloudenpidosta ja siitä, että kuka saa taloudellista kanssakäymistä harjoittaa kenenkin kanssa ja milläkin ehdoilla. Sitten tämä on tärkeää huomioida myöskin. Tämä on taustana myös kaikelle sille, mitä otamme tässä myöhemmin esille. Ja ota huomioon, että tämä mitä seuraavaksi luen, niin se on myös läsnä ihan kaikissa tämän päivän asioissa, mitä nyt katselemme. Kaiken tämän keskeisenä innoittajana on James Lovelockin 1980-luvun alkupuolella kirjoissaan, kuten Gaia, A New Look at Life on Earth, lanseeraama biosentrinen Gaia-uskonto. Siis biosentrinen, siis elämäkeskeinen, ja elämä viittaa maapallon eliöstöön ja kasvieläimistöön, ei ehkä välttämättä niinkään tähän ihmiselämään, mutta siis biosentrinen Gaia-uskonto, joka haastaa ohjelmallisesti erityisesti kristinuskon ja juutalaiskristillisen maailmankatsomuksen yleensä. Gaia-uskonnon mukaan maapallo on elävä organismi, jonka ihminen kuitenkin uhkaa sairastuttaa ja tuhota lopullisesti. Biosentrismin mukaan kaikki elämä on keskinäisriippuvaa, eikä ihmiselämä ole muita elämänmuotoja arvokkaampaa. Päinvastoin ihminen on nyt ongelma. Vihreillä on kuitenkin tarjota tehokkaita ratkaisuja aborteista ja eutanasiasta ja muusta tämän tapaisesta alkaen, jolla sitten tätä suurinta ongelmaa eli ihmistä ja hänen olemistaan voidaan rajoittaa. Mutta tässä on siis se, mikä
tämän Agenda 21 takana loppupeleissä on. Siellä on tämmöinen biosentrinen Gaia-uskonto. Gaia tarkoittaa siis maapalloa, ja se on siis sellainen elävä organismi, ja maapallo suuttuu, jos ihminen sitä väärinkäyttää, ja sitten se alkaa reagoida suuttuneesti, jotta voidaan se taas lepyttää. Niin kuin ymmärretään jossain määrin nyt kärjistetysti sanottu, mutta ajatus on tämä, niin silloin pitää radikaalisti puuttua siihen ja tähän, ja varsinkin ihmisen toimintaan, ja niihin sitten puututaan sillä tavalla, kun äsken tuossa mainittiin. Siteraan vielä tästä tämän päivän blogistani pari lainausta, niin pääsemme paremminkin jyvällä, missä mennään. Mainittiin siis siitä, että se tähtää tämmöiseen hyvinkin selkeään vihreään totalitaariseen agendaan, ja tämä Agenda 21 on hyvin ongelmallista. Blogissani todetaan näin: erityisen ongelmallista tällainen asennoituminen ja kokeminen on ensinnäkin siksi, että kuten viitatussa blogissani vuodelta 2012 tuon esiin, ilmastotieteen kovat tosiasiat ja suuri joukko alan asiantuntijoita eivät edelleenkään tue ihmisperäiseen ilmastonmuutokseen uskovien tutkijoiden mielivaltaisen hypoteettisia katastrofilopputuloksia tarjoavia tietokonemalleja. Siis tästä voitaisiin puhua nyt laajemminkin, meillä on tässä yhteydessä mahdollisuutta siihen, mutta sanottakoon se nyt tässä, ja mulla siinä 3 vuoden takaisessa blogissa, jos sen kaivat esiin, niin siinä on linkkejä ihan näihin tieteellisiinkin tämmöisiin lähteisiin, niin tosiasia on se, että luonnontieteellistä todistetta sen puolesta, siis ilmastotieteellistä, faktuaalista todistetta sen puolesta, että ihmisen toiminta aiheuttaisi ilmastonmuutosta, niin semmoistahan ei edelleenkään ole. Sitä markkinoidaan kovasti. Mutta tosiasia on se, että tätä kovaa luonnontieteellistä faktastoa ei ole. Meillä on vaan tiettyjen ilmastotutkijoiden tekemät tietokonemallit. Huomaa siis tietokonemallit, ei kokemusperäistä kovaa tosiasia-aineistoa, vaan tietokonemallit, jotka ovat niin hyviä kuin se data, joka sinne malliin syötetään. Ja jos se viritetään tietyn sorttiseksi se aineisto, jota sinne syötetään, niin toki mallit tuottavat sitä, mitä halutaan. Eli tämä kauhuskenaario tämän ilmastonmuutoksen nopeasta etenemisestä ja näistä hirveistä seurauksista, niin perustuu näihin tietokonemalleihin. Eli siihen dataan, joka sinne on syötetty. Ja avainkysymys on, että onko se data pätevää. Ja mitä tulee ilmastotieteen kovin faktoihin, niin se aineisto ei ole kovin pätevää. Eli tämä varsinainen kova luonnontieteellinen pohja tältä kaikelta uupuu kokonaisuudessaan. Jatkan tämän päivän blogiani. Ilmastotiede ei ole mitenkään konsensuksenomaisesti todistanut, että ihmisen toiminta olisi keskeisesti vaikuttava kausaalinen syy ilmastonmuutokselle. Toiseksi tällainen Agenda 21 tavoitteiden edistäminen on ongelmallista siksi, että nämä globalistiset tavoitteet ovat ekososialistisen totalitaarisia, niin kuin tässä jo totesimme. Nyt on sillä tavalla, että... Otetaanko tähän tauko taas? Hetkinen. Joo. Olin just painamassa, mutta painoin ohi siitä. Joo. Okei, joo. Mutta joo, nyt tässä niin kun, tuossa kun Ahvio jatkaa tämän Agenda 21 avaamista, niin täältä niin kun paljastuu niin tästä agendasta kuin myös sitten ihan Ahvion omastakin selonteosta just tämmöistä jo uskonnollista ja teologistakin sanastoa. Joo, mä meinasin tuolla sanottiin, että jos ihmiset ihmettelette, että ollaan nyt mennyt ihan pelkäksi poliittiseksi kanavaksi, niin kyllä täältä se hengeinen puolikin tulee. Joo, ja toisaalta niin kuin ollaan tässä puhuttu aikaisemmin, niin ei ole toisia poissulkevia, tai pitäisi olla. Ei ole, että uskon vakaasti siihen ja näinkin, että evankeliumin julistus ja Jeesuksen heruuden julistaminen, niin se on myöskin luonteeltaan poliittinen, vaikka se ei olisi tämmöinen poliittinen ohjelma sinänsä. Mutta Ahvion palatakseni, niin joo, tässä oli mielenkiintoinen yhtymäkohta just tähän ostoon ja myyntiin. Joo. Ja sitten linkki tähän ilmestyskirja 13, jossa siis puhutaan tästä paljonkin
puhutusta, ehkäpä yksi ilmestyskirja ja jopa Raamatun yksi tunnetuimpia käsitteitä, jonka myös moni ei-kristittykin tietää. Eli pedon merkki, ja ne, jotka ottavat sen merkin, niin heillä on sitten lupa ostaa ja myydä, mutta jolla ei ole sitä merkkiä otsassaan tai oikeassa kädessään, niin he eivät voi ostaa eivätkä myydä. Ja nyt sitten tässä on, en tiedä tuskinpä, tekikö nyt Ahvio tässä nyt ihan identtistä rinnastusta, mutta tämmöinen ihan mielenkiintoinen yksityiskohta kyllä, että myös ilmestyskirjassakin puhutaan pedon aikaansaamasta järjestelmästä, jossa pyritään kontrolloimaan niin kuin taloutta. Siis joo, sanotaan, että tämä on ensimmäinen kerta, kun mä kuulen virallisesti, että sanotaan, että joku muu kuin nyt se siru tai muu vastaava olisi se pedon merkki, vaan tässähän niin kuin Ahvio tuo sen esille, että se on ideologia. Ja juu, kyllä. No, tähän kohtaan sanon, että ainakin aluksi ehkä ideologia. Ja eihän hän suoranaisesti edes ole väärässä siinä, että onko se mennyt semmoiseksi. Kun miettii sitä, että meillähän Suomessakin jokainen ihminen, mutta vielä enemmän yrityksetkin maksaa ympäristöveroa. Kyllä. Niin silloinhan se on mennyt jo siihen, että sä et saa Suomessa perustaa yritystä, mikä ei sitä maksa. Eli sun on pakko hyväksyä se. Joo. Ja silloinhan se on osto- ja myyntiä estävä asia. Joo, silloin siinä toimii, tai siihen pätee tuo periaate, just mikä ilmestyskirjassa mainitaan, että jos et sä tähän lähde mukaan, niin sä et voi harjoittaa liiketoimintaa. Niin, sä et voi valita sitä. Joo. Mutta siis, no onko se meille kellekään yllätys, että vihreä liikehdintä menee ilman tieteellistä konsensusta, niin ei. Kyllä nyt jokainen ensinnäkin, sanotaan nyt ihmiset silleen, että tieteellisessä maailmassa likipitäen mikään ei ole tieteellisessä konsensuksessa. Ainut mikä heillä on tieteellinen konsensus on se, että onko maapallo olemassa. Ja siinäkin on eriäviä ääniä, että se ei oikeasti edes olisi olemassa. Mutta niin kuin tieteellistä, meille väitetään joka päivä, että ilmastonmuutos on tieteellinen fakta, mutta kun se ei ole. Jotta se voi olla tieteellinen fakta, se vaatii konsensuksen tieteellisessä piirissä. Ja tiede ei suostu antaa faktaa mihinkään loppuun, ellei se ole havainnoillistavaa, uudelleen tehtävää tiedettä, eli käytännön tiedettä. Sähköllinen vetäminen on käytännön tiedettä. Joo, tässähän kävi hän siis toi esille tämän, että nämä tämmöiset tulevaisuuden skenaariot, tulevaisuuden näkymät siitä, että mihinkä mitä meidän maapallolle tulee käymään, niin ne skenaariot perustuu yksinkertaisesti hänen mukaansa tämmöisiin tietokoneiden tekemiin malleihin, jotka sitten antaa nämä tämmöiset kuvaukset sen datan ja tiedon mukaan, mitä niille syötetään. Mä en osaa tähän sen enempää kantaa ottaa, mä en ole näin niin kuin... Sanotaanko tällä, että aina kun sä puhut tulevaisuudesta, niin se kaikki perustuu laskennalliselle todennäköisyydelle. Eli se on ihan sama, onko se ilmasto vai onko se seurakunnan kasvu. Ehkä tämä on meille sopivampi konteksti. Joo. Kun me mietitään seurakunnan tulevaisuutta vanhimmistoissa ja työryhmissä ja mitä ikinä meillä onkaan. Ja nyt Sami menee vanhimmistoon esittämään seuraavan 5-vuotissuunnitelmansa. Ja Sami sanoo siellä, että tekee hienon dia-esityksen, missä se dia automaattisesti vaihtuu ja sieltä tulee fanfaarimusiikkia ja kaikkea muuta. Ja sitten hän sanoo, että 5 vuoden päästä Tampereen baptistilla on 300 uutta jäsentä. Niin Samihan perustaa se väittämänsä joko puhtaasti valehtelemiseen tai sitten siihen, että hän on laskenut, että viimeisen 3 viikon aikana meillä on tullut 10 uutta jäsentä, ja jos tämä monistetaan 5 vuoden jaksolle, tämä nyt tällä hetkellä oleva 3 viikkoinen menestys, niin silloin meillä on 300 jäsentä. Mutta jos Sami ottaakin siihen taustahistoriakseen koko hänen työaikansa olleen aikajanan, ja sitten hän huomaa, että täällä on ollut 10 uutta jäsentä, niin silloin hän ei voi monistaa sitä enää 5 vuoden päähän olevaksi 300, vaan sitten se olisi 20-30, mitä sitten onkaan. Eli tämä toimii samalla tavalla tieteellisesti.
Eli jos me otetaan ilmastosta esimerkiksi faktat vuodesta 1972 vuoteen 2020, mitkä on tilastoituja, vaikka sadevesimäärässä ja lumemäärässä ja muissa, mitkä nekin on tietenkin tietystä paikasta, ne ei ole koko Suomesta, niin silloin sä pistät ne sinne, niin sä saat lukemaan, että Suomessa ei ole 20 vuoden päästä lunta enää. Mutta jos sä otatkin sen 200 vuoden päähän, missä meillä on hajanaisia tietoja, meillä ei ole niin joka vuodelta yksityiskohtaisia tietoja, mutta meillä on tietoja jopa 2-3 tuhannen vuoden päähän, niin sitten se huomataankin, että meillä onkin 20 vuoden päästä lunta. Eli tämä on se, mitä Ahvio siinä ajaa takaa, eli kun me katsotaan tietokonemallia, niin se, mikä on mun lähtökohta, mitä faktaa mä haluan käyttää. Eli käytänkö mä lyhyttä faktaa vai käytänkö mä sitä pitkän ajan faktaa. Ja tästähän on niin se ilmastonmuutoksen tiedepiireissäkin kyse, että kun halutaan nykyään käyttää vaan vuodesta 70 eteenpäin, ei haluta käyttää sitä aikaisempaa. Joo. Niin siitähän se tappelu siellä näiden ihmisten välillä ennen kaikkea on. Ja tätä siinä niin ajetaan takaa, eli me tehdään kaikki ennustuksia tulevaisuudesta perustuen meidän omiin tilastoihin, ja jos mä teen tietokoneen mallin siitä, niin se perustuu mun ajatuksiin. Se ei perustu... Kyllä, niin. Juuri näin. Että sen takia olkaa hyvin kriittisiä, kun Samikin teille sanoi, että teet on 300 ensi vuonna lisää, niin se ei todennäköisesti perustu faktaan. Se voi perustua, mutta niin. Siis voi tulla faktaan. Joo. Ja huomioikaa hyvät kuulijat, että tämä oli vain siis tämmöinen esimerkki, että en ole oikeasti missään vaiheessa näin väittänyt. Joo, pieni tarkennus. Tuommoinen, huomaan kyllä, että sä oot kuitenkin jollain tavalla perehtynyt näihin asioihin ja selkeästi. Miten sulla on tuttu tämmöinen nimi kuin Gaia ja Gaia-uskonto tai tämmöinen? Niin mitä se kertoo sulle? New Agea kun on tutkinut, niin siellä tulee Gaia aina vähän väliesi. Eli se on tämä maa-äiti-ajatus, sillä perustellaan sitä intiaani-uskonnossa, että siellä on sitä Gaia-ajatus lähtenyt, että maapallo on meidän äiti ja se on meidän Jumala. Mutta sieltä se on syntyjään. Eikö mun käsittääkseni tästä jokin aika sitten niin joku Gaia-taideteosta, tämmöinen maapallotaideteos, tuotu kirkkoon vähän aika sitten? Joo. No, eikä siis, jos se ei meitä yllätä. Niin, ja siis jos me nyt otetaan puhtaasti se nimi Gaia, niin sillä voidaan tarkoittaa sitä maapalloa. Mutta kun meillä on sille toinen nimi, mikä on tieteellisesti käytetty nimi, ja se on Tellus, niin miksi me ei käytetä sitä? Miksi me, niin vaikka sä et käyttäisi sitä uskonnollisessa merkityksessä sitä Gaiaa, mutta se liittyy uskonnolliseen merkitykseen, niin miksi me käytetään sitä? Niinpä, joo. Että tää on tuskinpä se on varmaan vahingossa otettu sieltä. No ei ole, ei varmasti niin. Joo, en mä usko, että luterilaisetkaan niin tyhmiä on. Niinpä. Anteeksi nyt kaikille luterilaisille, minä siis kutsun kaikkia meitä tyhmiksi, älkää ottako tätä itteenne. No ei mitään, jatketaan. Jatketaan. Tässä on yksi kirja, minkä voin näyttää. On olemassa paljonkin hyvää kirjallisuutta, joka valaisee sitä, että mitä tämä Agenda 21 nyt sitten tänä päivänä pitää sisällään näiden muiden lisäksi, mitä tässä on katsottu ja selostettu. Niin esimerkiksi on tämmöinen kirja kuin tohtori Ileana Johnson Paun kirja UN Agenda 21 Environmental Piracy. 2012 julkaistu kirja. Tämä on hyvä sen takia, oikeastaan kahdesta syystä. Ensinnäkin niin tässä kirjoittaja on käynyt läpi nämä viralliset YK:n Agenda 21 liittyvät dokumentit, siis mitä tämä projekti itse on julkaissut, ja hän tekee niistä selkeitä johtopäätöksiä. Tässä ei ole hirveästi semmoista omaa selittelyä. Tässä todetaan, että siellä on näin todettu, ja niistä toteamuksista seuraa sitten tämä ja tämä. Toiseksi tämä on merkittävä ja hyvä kirja minusta sen tähden, että kirjoittaja itse on siis romanialaissyntyinen tohtori, ja hän on myöskin siinä Romaniassa kasvanut, mistä äsken näimme myöskin tai noita filminpätkiä. Se oli kommunistinen diktatuuri Ceausescun aikana, ja kirjoittaja itse tietää, minkälaiseksi ihmiselämä ja oleminen ja yhteiskunta menee, kun sitä keskitetyn sosialistisen kommunistisen hallinnon avulla aletaan panna semmoisen kuntoon, että nyt toteutetaan kertaheitolla valtiollisin toimin sosiaalinen oikeudenmukaisuus. Ja tehdään kaikille semmoinen onnellinen elämä, niin me näimme, mitä se onnellinen elämä on sitten ollut niille ihmisille kuitenkin todellisuudessa.
Ja tämän kirjan kirjoittaja tietää, mitä se on ollut silloin, kun tämmöistä keskitettyä projektia on pantu toimeen, ja hän sen takia hyvin suurella vakavuudella haluaa kirjoittaa tässä, että nyt tämä YK:n Agenda 21 länsimaiden johdolla, hyvin pitkälti tänä päivänä Yhdysvaltojen johdolla, lännen johdolla, joilla on aika paljon sananvalta YK:ssa, niin ajavat tämmöistä agendaa koko maapallon osaksi, että koko maapallosta tulisi tavallaan tämmöinen ceausesculainen paratiisi. Se on niin kuin pähkinänkuoressa se iso ongelma tässä näin. Mutta tämä on hyvä dokumentaarinen kirja siinä mielessä, ja mä myös tämän päivän blogissani totean tähän kirjaan liittyen, siteraan vielä blogiani tässä. Kuten Johnson Pau kirjassaan perustelee edellä kuvatun kaltaista ohjelmaa, jota siis edellisessä tuossa blogissani siterasin näin, ei voida globaalisti toteuttaa ilman yhtä keskitettyä maailmanvaltiota ja maailmanhallitusta, jonka tulisi kontrolloida tehokkaasti. Ja nyt tulee lista asioita, joita tämän maailmanhallituksen pitäisi kontrolloida tehokkaasti, jotta tämmöinen todella maailmanlaaja oikeudenmukaisuuden toteuttaminen voisi sitten toteutua. Ensinnäkin niin sen tulisi kontrolloida tehokkaasti maailman energiantuotantoa, jakamista, toimittamista ja kulutusta älykkään sähköverkon ja siihen liittyvien älymittareiden avulla alkaen yksityisistä kotitalouksista. Siis tämä Agenda 21 oikeastaan käytännössä jo esittää sen, että kaikki kotitaloudet ympäri maailmaa pitäisi kytkeä yhteisen älykkääseen verkkoon ja kodinkoneessakin on sitten älykkäät mittarit ja sitten säännellään energiankulutusta ja jos sun energiankulutus ylittää sen, mitä keskushallitus sanoo, niin sitten et pese sitä pyykkiä. Ja se jää sitten seuraavaan kertaan, jos seuraava kertaa tulee tai muuta tämmöistä. Tai lämmität asuntoasi vain tietyllä tasolla, jottei energiaa kulu liikaa. Se menee tämmöiseksi. Mutta siis tämä Agenda 21 tähtää nimenomaan tämmöiseen. Ja se vaatii tämmöisen keskuskontrollin, jos halutaan tämmöinen ekovihreä suunnitelma toteuttaa kaikkia koskevasti. Tämmöisen hallituksen pitäisi kontrolloida tehokkaasti maailman ravinnontuotantoa, oppilaitosten kasvatus- ja koulutusohjelmien sisältöä, joiden tulisi edistää ilmastonmuutoshenkisen globaalin kansalaisuuden velvoitteiden ja eko-uskonnollisen äiti-maa-aatteen sisäistämistä. Hallituksen pitäisi kontrolloida veden käyttöä sen kaikissa muodoissa, alkaen yksityisten kotitalouksien kodinkoneiden etäkontrollista älyverkon avulla. Sen pitäisi kontrolloida maaperää, sen yksityistä omistusoikeutta radikaalisti rajoittamalla, maailman talousjärjestelmää ja rahavirtoja, maailman väestön määrää, perheyksiköt uudelleen muotoilemalla, perhesuunnittelulla ja niin sanottujen lisääntymisoikeuksien soveltamisella. Tämä on hieno sana nykyään, tämä esiintyy YK:n termeissäkin, siis lisääntymisoikeus, joka käytännössä tarkoittaa homoliikkeen agendan edistämistä, se tarkoittaa aborttia, se tarkoittaa eutanasiaa, kaikkia tämmöisiä asioita. Lisääntymisoikeus, sekin on oikeus, huomaa, kaunis, kiva sana, mutta se tarkoittaa oikeastaan sitä, että maailman väestöä pitää saada alaspäin. Ja siihen on sitten omat konstinsa, kuten esimerkiksi sterilisaatio ja eugeniikka, eli tämmöisen niin kuin rodun jalostuksen eri muodot. Otetaan tuohon kohtaan taas paussi. Niin joo, sieltä saatiin meille historiaa tunteville ihmisille semmoinen sana, mikä pelottaa mua kaikista eniten näistä kaikista sanoista, mitä tässä äsken tuotiin esiin. Ja laitoin ihmistä aurinkolaiset sen takia, että alkoi silmissä vähän viristää kuin migreeni. Niin eugenetiikka. Haluatko Sami sanoa, ketkä käytti sitä hyväkseen? Eugenetiikka. Joo, ei tässä tarvitse kun mennä tuonne toisen maailmansodan aikaan ja tuonne kolmannen valtakunnan puuhiin ja siellä mitä kaikkea tämän nimissä siellä sitten tehtiinkään. Joo, ja sitten toinen lähempänäkin oleva esimerkki itse asiassa vielä. Ruotsissa 70-luvulla vielä käytettiin tätä eugenetiikkaa, eli silloin sielläkin tuotiin esille, niin kuin Suomessakin tehdään tätä, Samilla kun on lapsia, niin Sami tietää, että tehdään näitä tutkimuksia, mistä katsotaan, että onko se lapsi kunnos. Joo. Onko sillä geneettistä muuntautumaa, niin joo. Ja jos sillä on, niin hyvin vahva suositus Suomessakin tälläkin hetkellä on siihen, että no pitäisikö se sitten kauniisti sanottuna keskeyttää. Niin joo, sehän on, se on rotuoppia.
Joo, kyllä. Ja se on vaan kaunistettua hotuoppia. Ja Ruotsissa oli hotuoppi puhtaasti vielä 70-luvullakin, eli vaaleahiukset, sinisilmäiset ruotsalaiset oli se ainut ihane, mikä Ruotsissakin oli. Just katsoin tästä vähän dokkaria vähän aikaa sitten, niin sen takia tuli mieleen. Mä eikö se muuten heittänyt tuon 3. valtakunnan pelkästään. Mutta siis nämä ei ole uusia asioita, se nyt tässä on se idea meikäläisellä. Ja 3. maailmankunta, valtakunta, kiitos, niin ei saa sanoa sitä oikeat sanaa, se rimmaa jatsin kanssa. Niin me helposti ajatellaan, ne hävisi sinne, ne loppu siellä. Mutta ei ne alkanut siellä, eikä ne loppunut sinne. Niin se oli vaan se, mikä oli julkisesti kaikista räikeimmin tekevä. Meillä suomalaisillakin on semmoinen, kun oliko sellainen nimi Arvo Ylppö? Joo, kyllä. Jokainen tietää sen nimen. Äärettömän arvostettu suomalainen lääkäri. Ei välttämättä maailman eettisin lääkäri. Niin, mutta siis joo, tämä oli mulle semmoinen kaikista pelottavin sana tässä kohtaa, koska mä maailmaa kun tutkii, niin huomaa, että se on edelleen voimissa oleva ja sitä on vaan muutettu. Joo. Niin se on äärettömän pelottava asia. Joo, tässä on siis tosi laajastihan näitä juttuja nyt alkaa tulee ja varmaan se tulee vielä lisää, kun hän Ahvio avaa näitä, että mitä kaikkea tämä niin kuin koskettaa sitten lopulta tämä Agenda 21 niin kuin ajama ohjelma, että siinä on tämä energiatuotannon sääntely, alkaen siis ihan yksityisistä kotitalouksista, ja sitten antoi tämmöisen esimerkin siitä, sitten on ravinnon tuotannon sääntely, ja sitten siinä on just kaikki tämä, mitä tulee, minkälaista ruokaa valmistetaan laitoksissa ja veden käyttö on, niin sitten se jännä, että joo, sitten tämä, menikö mulla ohi vai mikä, mutta siis mihinkä nämä lisääntymisoikeudet ja genetiikka ja kaikki tämä, niin eikä nyt tämän ravinnon tuotannon alle nyt kuitenkaan. Ei, se menee tähän agendaan, että kun on sitä väkiluku on liikaa, niin se menee sen alle oikeastaan. Ja hän puhuu lisääntymisoikeudesta, ja siis hän on ihan oikeassa. Mä itse asiassa olen kiinnittänyt enemmän ja enemmän samaa huomioon itse, kun lukee poliittisia kirjoituksia ja agendoja ja muita, niin sana oikeus on kärsinyt inflaatio ihan hirveästi. Kyllä. Sitä ymmärretään, että kun mulla on oikeus tehdä jotain, mutta kun oikeus voidaan ottaa myös pois. Joo. Ja se on todella mielenkiintoinen, että sulla on lisääntymisoikeus. Joo, siis mä itse asiassa itsekin tässä samalla, niin mä googlasin tuon sanan, että varsinkin just tälleen niin kuin sanatutkimuksen kannalta, ja tätähän on nyt erilaiset järjestöt ottanut tämän nyt niin kuin omakseensa sitten, ja ihmisoikeusjärjestöt ja monet muut tämmöiset. Että jos nyt sitä nyt jollain niin, miten sanoisin, määrittelisi, niin tämä on ilmeisesti jo jossain noin 20 vuotta sitten tämmöinen oikeus lisääntyä. Se on määritelty osana tämmöistä seksuaalioikeuksien julistusta. Mulla herää kysymys, että jokaisella ihmisellä on oikeus lisääntyä. Siitä mä niin käytän sitä sanaa sen tarkoituksen mukaisesti, eli on oikein, että sinä saat lisääntyä. Mä uskon näin, jokaisella ihmisellä on oikeus siihen. Miten se voidaan seksuaalivähemmistöjen kohdalla edes toteuttaa? Että te pysty lisääntymään, anteeksi nyt vaan. No varmaan, jos tämmöisillä adoptio-oikeuksilla ja kyllä, muilla siis hedelmöityshoidolla varmaan. Että... Kyllä, mutta biologisesti. Joo. Mennään niin, tieteelliseen konsensukseen, mistä on puhuttu aikaisemmin. Ei se biologian kanssa ole mitään tekemistä. Niin, miten teillä on oikeus lisääntyä, mutta te ette pysty. Niin. Niin, joo, mutta siis totta kai sillä halutaan ajaa niin kuin Suomessakin sitä, että täällä samaa sukupuolta olevat pariskunnat on halutumpia adoptiovanhempia kuin heteronormatiivisessa suhteessa olevat ihmiset. Niin, niinpä, kyllä. Se on säälittävä. Mutta siis sehän on aivopesua, ei siinä ole sen enempää. Joo. Ja... Otetaanko, niin mitä olet mieltä, pitäisikö meidän tähän kohtaan nyt ottaa oikeastaan jo niin kuin päätös ja jättää sitten seuraavalle jaksolle lisää? Tässä oli ainakin itselle henkilökohtaisesti siis
kyllä mä mukana pysyn, mutta tässä on niin kuin valtava määrä niin kuin dataa, ja sitten kun mullekin tulee paljon semmoisia uusia juttuja tässä myös samalla, niin tässä mä vaan pyörittelen näitä ja mietin, että minkälaisessa maailmassa sitä oikein nyt minä elän. Joo, se on sitten ihan oma videonsa. Mä en vastaa tähän kysymykseen nyt, mutta Mutta joo, me jatketaan tämän asian ja tämän opetuksen arviointia seuraavassa jaksossa. Me ei vielä tässä nyt sen enempää lähdetä kommentoimaan tätä. Toivottavasti tekin saatte tässä vähän pureksittavaa ja arvioitte myös kaikkea kuulemaanne. Kyllä. Ja jos teillä on jotain lisäinfoa myös näistä aiheista, mitä Juha Ahvio on tässä maininnut, niin pistäkää ihmeessä kommenttikenttään joitakin ajatuksia, mitä nämä on teissä herättänyt. Mutta muussa tapauksessa me jatketaan sitten tästä eteenpäin Ahvion opetuksen parissa niin seuraavassa jaksossa. Tehdään näin ja tosiaan arvioikaa kaikki ja tutkikaa. Älkää luottako siihen, mitä sanoo Ahvio, Günther tai Kinnunen. Luottakaa siihen, mitä Jumala sanoo. Näin se on. Ei mitään kuin ensi kertaan sitten Pneumopolilla. Moi moi. Moi.